Hän sanoi kyllä miehelle oranssissa työasussa, ja kaikki ympärillä alkoivat nauraa. Työkaverit ottivat valokuvia, perhe pysyi hiljaa, ja hääpäivänä, kun jokainen heistä odotti näkevänsä vitsin, punainen urheiluauto pysähtyi kirkon eteen, moottorin ääni rikkoi hiljaisuuden, ovi aukesi, ja se, mitä tapahtui seuraavaksi, hiljensi kaikki lopullisesti. Kukaan siellä ei ollut ymmärtänyt, kuka hän todella oli. Sini oli 29-vuotias, ja hänellä oli työ, joka maksoi laskut, muttei vaientanut ympärillä olevaa hiljaisuutta. Hän toimi vastaanottovirkailijana asianajotoimistossa Helsingin keskustassa. Hän saapui aikaisin, lähti myöhään, hymyili kaikille ja piti päivän väsymyksen omana tietonaan. Hän oli kaunis sillä tavalla kuin työtä tekevät ihmiset ovat, vaivattomasti, mutta vailla aikaa huomata sitä itse. Hän oli kasvanut kuunnellen äitinsä sanoja siitä, kuinka nainen ilman vakaata miestä tuhlasi nuoruuttaan. Sini ei ollut koskaan todella uskonut siihen. Mutta rakkaiden ihmisten sanomilla sanoilla on tapa jäädä asumaan mieleen, vaikka niitä ei haluaisi ja vaikka tietäisi, ettei pitäisi. Toimisto oli suuri, täynnä vakavia ihmisiä kalliissa vaatteissa ja mielipiteitä muiden elämistä. Keskellä tätä kaikkea oli Katri. Katri oli 34-vuotias pääsihteeri, jolla oli kardiologi-poikaystävä ja harvinainen taito sanoa julmia asioita hymyillen, kuin hän olisi vain auttamassa. Hän ei huutanut eikä riidellyt, vaan kysyi, mutta etkö usko, että olen vain huolissani sinusta? Hän oli ihminen, jonka seurasta poistuessa tunsi itsensä pieneksi ja kesti tunnin ymmärtää miksi. Sini oli oppinut väistämään, mutta väistäminen ei ole sama asia kuin säästyminen iskuilta. Kaikki alkoi eräänä sunnuntaina kauppatorilla. Sini lähti aikaisin kori kädessään, yrittäen nauttia viikon ainoasta päivästä, jolloin aika oli hänen omaansa. Hän oli ajatuksissaan, mietti töitä, saapunutta laskua ja lausetta, jonka Katri oli heittänyt perjantaina leveä hymy huulillaan. Hän ei huomannut hedelmäkojulla olevaa kynnystä. Hän kompastui. Kori kaatui, tomaatit, leivät, juustopakkaus ja öljypullo levisivät torin kivetykselle. Sini kumartui nopeasti häpeissään, yrittäen kerätä kaiken ennen kuin kukaan astuisi päälle. Hänen näkökenttäänsä ilmestyi käsi, sitten toinen, rauhallisesti ja ilman draamaa. Mies kyykistyi korin toiselle puolelle, keräten tavaroita huolella, kuin ei tekisi palvelusta vaan vain sen, mitä kuuluikin tehdä. Kun he nousivat ylös, miehellä oli polkupyörä vieressään, kypärä roikkui ohjaustangossa ja päällä oli tavallinen paita. Onko kaikki kunnossa? Mies kysyi. On, kiitos. Anteeksi, työasiat vain painoivat mieltä. Ei se mitään haitannut. Mies osoitti sivulle. Tuolla on mehukoju. Haluatko istua hetkeksi? Sini katsoi mehua. Katsoi miestä. Tilanteessa ei ollut mitään harjoiteltua. Se oli yksinkertainen kysymys ihmiseltä, joka oli nähnyt tarpeen ja toiminut. Sini vastasi, kyllä. He istuivat kojulla 2 tuntia. Miehen nimi oli Matti. Hän kertoi työskentelevänsä vaihtelevissa projekteissa menemättä yksityiskohtiin. Hän tykkäsi pyöräillä kaupungilla viikonloppuisin, koska se oli paras tapa ymmärtää, miten kaupunki todella toimi. Hän kysyi Sinin työstä aidosti kiinnostuneena, sellaisella huomiolla, jota Sini ei ollut tottunut saamaan, sillä toimistolla keskustelut olivat aina pikkupuheeksi naamioitua kilpailua. Kun Matti lähti, hän polki pois katsomatta taakseen. Hän ei tarkistanut tekemänsä vaikutusta, hän vain meni. Sini palasi kotiin kori täynnä tavaroita ja jotain uutta rinnassaan. Hän ei tiennyt vielä mitä se oli, mutta tiesi sen olleen aitoa. Seuraavien kuukausien aikana Matti ilmestyi kuvaan hiljaisella säännöllisyydellä. Ravintolat olivat vaatimattomia, mutta Matti muisti aina Sinin lempiannoksen. Heillä oli piknikkejä puistoissa Matin valmistamilla eväillä, pieniä ja osuvia lahjoja. Kirja, jonka Sini oli maininnut ohimennen 3 viikkoa aiemmin, tai käsityönä tehdyt korvakorut, joita Sini oli pysähtynyt ihailemaan näyteikkunassa sanaakaan sanomatta. Matti kuunteli oikeasti, ja Sini, joka oli tottunut tulemaan keskeytetyksi, alkoi rakastua tavalla, jota ei ollut koskaan kokenut. Mutta oli pieniä, lähes näkymättömiä yksityiskohtia. Kun Matti tuli ensimmäisen kerran hakemaan häntä töistä, hän jätti pyöränsä jalkakäytävälle ja astui aulaan. Ennen kuin hän ylitti kynnyksen, hän pysähtyi hetkeksi katsomaan kelloaan. Se oli nopea, automaattinen ele, mutta kello ei sopinut polkupyörään. Se oli huomaamaton, vailla liiallista kiiltoa,
mutta siinä oli sellaista painoa ja viimeistelyä, joka maksaa enemmän kuin vastaanottovirkailijan kuukausipalkka. Kukaan ei kommentoinut. Kukaan ei kiinnittänyt huomiota. Toisella kertaa hän tervehti rakennuksen vahtimestaria nimeltä sillä luonnollisuudella, jolla ihminen on tottunut tulemaan tunnistetuksi työntekijöiden toimesta, ei ylimielisesti, vaan tottumuksesta. Kun hän istui vastaanoton tuolilla odottamassa Sinin palvelutilanteen päättymistä, hänen ryhtinsä oli tyyni ja varma. Se ei ollut hanttihommia tekevän ryhti, vaan sellaisen, joka johtaa kokouksia. Sirpaleita, irrallisia vihjeitä ilmassa. Kukaan ei yhdistänyt pisteitä, mutta ne olivat kaikki siellä. Ja samalla kun Sini löysi miehen, joka oli oikeasti olemassa, toimiston yläkerrassa, Katri oli jo alkanut luetteloida jokaista yksityiskohtaa. Vanha polkupyörä, tavalliset vaatteet, auton puute ja sukunimen puute, jota hän olisi voinut tutkia ja löytää jotain. Katri halusi tietää, kenen kanssa oli tekemisissä, ja se, mitä hän ei vielä tiennyt Matista, alkoi häiritä häntä paljon enemmän kuin sen olisi pitänyt. Mitä Katri tekisi tällä uteliaisuudellaan ja mitä se maksaisi Sinille? Kukaan ei vielä voinut kuvitella. Katri ei tarvinnut syytä saadakseen jonkun tuntemaan itsensä pieneksi. Hän teki sen kuin hengittämisen, vaivatta ja ilman syyllisyyttä, mutta Sinin ja Matin kohdalla oli jotain enemmän, uteliaisuutta, jota hän ei saanut tyydytettyä. Mies vailla selvää profiilia, vailla tittelöityä asemaa, vailla autoa, vailla mitään, mitä Katri voisi mitata. Ja mitä Katri ei voinut mitata, sitä hän piti uhkana. Se alkoi viattomilla kysymyksillä aamukahvin ääressä taukohuoneessa. Mutta mitä hän oikeastaan tekee työkseen? Sini vastasi sillä, mitä tiesi. Vaihtelevia projekteja, konsultointia, sen sellaista. Katri kuunteli ilmeellä, joka yritti ymmärtää, mutta silmät sanoivat muuta. Ne sanoivat, ettei vastaus riittänyt, että siitä puuttui numero, titteli, osoite. Minkä alan konsultointia tarkalleen? Hän kysyi äänellä, joka teeskenteli auttavansa selventämään asioita. Sini ei tiennyt tarkalleen, ja tämä aukko, joka olisi ollut pieni kenelle tahansa järkevälle ihmiselle, oli kultaa Katrin käsissä. Taukohuoneen keskusteluista tuli rituaali. Katri saapui, istui alas ja alkoi vähitellen vetää langasta kuin irtonaista lankaa neuleesta. Muut kollegat kuuntelivat, jotkut nyökkäilivät, kukaan ei väittänyt vastaan, sillä Katrille vastustamisesta joutui maksamaan hinnan, jota kukaan ei halunnut maksaa. Eräänä keskiviikkoiltapäivänä Sinin ollessa vessassa Katri järjesti esityksen. Hän nousi seisomaan keskelle taukohuonetta, oli ottavinaan kuvitteellisen kypärän päästään, pöyhi hiuksiaan kuin ne olisivat hikiset pyöräilystä, ja sanoi teennäisellä äänellä, "Hei rakas, olen täällä. Tulin pyörällä, mutta tässä ollaan." Naurua, osa teennäistä, osa ei. Sellaista naurua, joka syntyy vähemmän vitsistä ja enemmän helpotuksesta siitä, ettei itse ole kohteena. Sini kuuli sen ovelta, mutta ei mennyt sisään. Hän jäi hetkeksi käytävälle kasvot punottaen ja palasi pöytänsä ääreen teeskennellen, ettei ollut kuullut mitään. Hän avasi tietokoneen ja kirjoitti näkemättä, mitä kirjoitti. Pahinta ei ollut pilkka, vaan muiden hiljaisuus. Se hiljaisuus, joka sanoo, "Näin, kuulin ja mieluummin en sekaannu." Sini oli oppinut varhain, että sellainen hiljaisuus sattuu eri tavalla. Seuraavalla viikolla Matti ilmestyi toimistolle sellaiseen aikaan, jolloin hänellä ei ollut tapana käydä. Hän toi kimpun, joka ei ollut kukkakaupasta, ei kääritty kreppipaperiin ja satiininauhaan. Se oli kimppu luonnonkukkia, jotka hän oli itse poiminut polun varrelta viikonloppuna. Päivän kakkaroita, niittylaventeliä, oranssi kukka, jollaista Sini ei ollut koskaan nähnyt, mutta joka oli juuri sen värinen, jonka hän olisi itse valinnut. Sini punastui hyvällä tavalla, otti kimpun varovasti, nuuhkaisi ja hymyili aidosti ensimmäistä kertaa koko viikolla. Katri oli vastaanotossa, kun tämä tapahtui. Hän katsoi kimppua, katsoi Siniä ja sanoi maailman ystävällisimmällä hymyllä kaikkien aulassa olijoiden edessä, "Voi kuinka söpöä, hänellä ei ollut varaa ostaa kukkakaupasta. Laskelmoitu tauko, täytyy olla vaikeaa, kun ei ole vakitatuista työtä." Yleinen nauru, nopea ja hermostunut, niiden nauru, jotka eivät halunneet olla seuraava kohde. Sini hymyili takaisin, koska ei löytänyt muuta puolustusta sillä hetkellä. Koska kun joku nöyryyttää sinua säälien, menetät maaperän jalkojesi alta, ei ole vasta-argumenttia sille, joka on vain huolissaan.
Matti ei nähnyt kohtausta. Hän oli jo poistunut pyöröovista heilauttaen kättään kaukaa tavalliseen keveään tapaansa, mutta Sini näki ja tunsi ja muisti. Sinä yönä hän makasi pimeässä tuijottaen kattoon, ajatellen asioita, joita ei halunnut ajatella, Katrin kommentteja, naurua, äidin kysymyksiä, jotka kaikuivat takaraivossa. Hän piti Matista oikeasti, sellaista pitämistä, joka syntyy hitaasti ja jää asumaan, mutta ympärillä oleva melu alkoi käydä liian kovaääniseksi. Jatkuvan melun ongelma on se, että ajan myötä alat luulla sitä omaksi ääneksesi. Seuraavana aamuna hän saapui töihin tavallistakin hiljaisempana. Katri huomasi sen, mutta ei sanonut mitään. Vastauksia ryhmään satoi emojeilla ja kommenteilla, joita Sini ei uskaltanut lukea. Hän teki töitä hiljaisuudessa, vastasi puheluihin ja sähköposteihin ja odotti kellon lyövän 6. Kun hän lähti, Kaisa seisoi jalkakäytävällä odottamassa bussia. Sini pysähtyi hänen viereensä. He seisoivat hetken hiljaa katsellen katua. Menetkö naimisiin hänen kanssaan? Kaisa kysyi katsomatta. Menen. Kaisa nyökkäsi hitaasti. Hyvä. Lisää hiljaisuutta. Bussi tuli. Kaisa nousi kyytiin. Sini jäi jalkakäytävälle sormus sormessaan, tuntien sen kevyen ja todellisen painon, ja ajatteli, että oli ihmisiä, jotka tukivat kovaan ääneen, ja ihmisiä, jotka tukivat muilla tavoin, ja molemmat tavat olivat tärkeitä. Sinä iltana kuva oli jo tavoittanut Sirpa, äidin yhteisen tutun kautta. Puhelin soi 10 illalla. Sini vastasi tietäen, mitä oli tulossa. Näin kuvan, Sirpa sanoi äänellä, jota Sini ei ollut kuullut lapsuuden jälkeen, hallitun epätoivon äänellä. Tyttäreni, et voi tehdä tätä. Ihmiset nauravat sinulle. Tulet kantamaan tätä taakkaa loppuelämäsi. Äiti, minä rakastan häntä. Rakkaus ei riitä, kun koko maailma osoittaa sormella. Sitten koko maailma on väärässä. Hän sulki puhelimen. Hän istui sängyn laidalla pitkään halaten tyynyään, katsoen sormusta. Hän itki hieman, ei katumuksesta, vaan väsymyksestä joutua puolustamaan hyvää valintaa kaikille, joiden pitäisi vain olla onnellisia hänen puolestaan. Seuraavana päivänä hän meni töihin sormus sormessa. Katri katsoi sormusta eikä sanonut mitään. Hänen hiljaisuutensa oli nyt erilaista. Se ei ollut luovuttaneen hiljaisuutta, vaan sellaisen, joka suunnittelee seuraavaa siirtoa. Ja Sini, joka oli oppinut lukemaan tuota hiljaisuutta, tunsi pistelyn vatsassaan palaavan, mutta tällä kertaa voimakkaampana. Se, mitä Katri suunnitteli, oli pahempaa kuin mikään hänen aiemmista kommenteistaan, ja se tapahtuisi 2 päivää ennen häitä. Katri ei ollut tyhmä. Hän oli itse asiassa älykäs vaarallisimmalla mahdollisella tavalla, sellaisella, joka käyttää älyään satuttaakseen kirurgisella tarkkuudella jättämättä sormenjälkiä. Hän tiesi, etteivät kommentit ratkaisisi mitään. Sini oli kestänyt kommentit, naurun, kuvan, työpaikan ryhmän. Äidillä oli sormus sormessa ja häät sovittu. Kommenteilla oli rajansa. Katri tarvitsi jotain, jossa on enemmän hampaat, joten hän lähti etsimään sitä. 2 päivää kuvan jälkeen hän saapui aikaisin töihin ja meni suoraan henkilöstöosastolle tekosyyllä, jokin asiakirja, allekirjoitus, jotain hoidettavaa. Hän viipyi tarpeeksi kauan keskustellakseen, kysyäkseen oikeat kysymykset väärällä tavalla ja lähti sieltä mukanaan se, mitä halusi. Vuosia aiemmin Sini oli tehnyt epävirallisen valituksen maksamattomista ylitöistä. Hän ei koskaan virallistanut sitä, koska pelkäsi työpaikkansa puolesta. Hän oli nuorempi, epävarmempi. Merkintä jäi paperille, arkistoituna ilman seurauksia. Kukaan ei ollut koskaan koskenut siihen. Katri koski. Sinä iltapäivänä hän pyysi yksityistä tapaamista asianajotoimiston vanhemman osakkaan Pekan kanssa. Pekka oli 52-vuotias, kallis puku päällä, ja hänellä oli sellainen luonne, joka taipui minkä tahansa edessä, mikä voisi muuttua epämiellyttäväksi. Katri tiesi sen. Hän käytti sitä, istui Pekan eteen hienovaraisessa asennossa ja sanoi hiljaa, minun on saatettava tietoonne tilanne, josta voi tulla ongelma toimiston maineelle. Hän esitti kuvan, näytti kommentit, mainitsi arkistoidun valituksen, kehysti kaiken harjoitellulla tarkkuudella. Työntekijä, joka aiheuttaa huonoa julkisuutta, historia työoikeudellisista vaatimuksista, häät, joista oli tullut puheenaihe, imageriski, oikeudellinen riski, asiakasriski. Pekka kuunteli. Hän rypisti kulmiaan huolestuneen näköisenä, mutta Sini tunsi tuon ilmeen.
Se oli sen ilme, joka on jo päättänyt ja etsii vain oikeutusta. Katson, mitä voin tehdä, Pekka sanoi. Katri poistui huoneesta hymyilemättä. Hymyileminen olisi ollut amatöörimäistä. 2 päivää ennen häitä, tiistai-aamuna, vastaanoton sisäpuhelin soi. Se oli Pekan assistentti, joka kutsui Sinin tapaamiseen. Nopea juttu, hän sanoi. Vain hetki. Sini nousi portaat muistikirja kädessä, luullen kyseessä olevan jokin asiakas tai pöytäkirja. Hän astui huoneeseen. Pekka istui pöytänsä takana, suljettu kansio edessään. Hän ei tarjonnut heti istumapaikkaa. Hän odotti, että Sini sulki oven. Sini, menen suoraan asiaan, hän sanoi. Teemme sisäistä uudelleenjärjestelyä. Toimenkuvasi määritellään uudelleen, ja valitettavasti tässä uudessa muodossa ei ole tilaa sinulle. Sini jäi seisomaan prosessoiden kuulemaansa. Uudelleenjärjestely, hän toisti. Tämä on vaikeaa aikaa kaikille. Pekka avasi kansion ja työnsi kirjekuoren Siniä kohti. Summat on laskettu oikein. Sinulla on päivän loppuun asti aikaa kerätä tavarasi. Sini katsoi kuorta, katsoi Pekkaa ja sanoi sitten äänellä, joka oli vakaampi kuin hän odotti. Liittyykö tämä kuvaan? Liittyykö tämä Mattiin? Pekka ei räpäyttänyt silmäänsä. Se liittyy sisäiseen uudelleenjärjestelyyn, Sini, mutta rehellisesti sanottuna. Ääni aleni. Tämä näyttää todella pahalta toimiston kannalta. Ymmärrätkö? Se ei ole mitään henkilökohtaista. Sini ymmärsi, ja Pekka tiesi hänen ymmärtäneen, eikä kumpikaan sanonut enempää. Sini laskeutui portaat kuori kädessään, meni vastaanotolle, avasi laatikon, otti äidiltään syntymäpäivälahjaksi saaman mukin, pienen kuvan, joka oli nojannut näyttöön, muistikirjan, kynäkotelon. Hän laittoi kaiken pahvilaatikkoon, jonka joku oli jo jättänyt pöydän viereen, valmiina. Irtisanominen oli suunniteltu jo ennen keskustelua, eikä kukaan toimistolla sanonut sanaakaan. Kollegat tuijottivat tietokoneidensa näyttöjä. Harjoittelija lähti hakemaan kahvia, jota ei tarvinnut. Kirjanpitäjällä oli yhtäkkiä kiireinen puhelu. Koko aula teeskenteli, ettei nähnyt. Vain Kaisa jäi seisomaan arkistohuoneen ovelle katsoen. Hän ei sanonut mitään. Ei voinut. Ei siellä, ei sillä hetkellä. Mutta hän katsoi, ja Sini näki, että hän katsoi. Ja se riitti siihen, ettei Sini murtunut siinä paikassa. Katri seisoi kokoushuoneen ikkunassa, kun Sini ylitti aulan laatikko sylissään. Hän ei hymyillyt, ei juhlinut, vaan vain tarkkaili kylmällä tyytyväisyydellä ihmistä, joka oli saanut työnsä tehdyksi, kuin kirjanpitäjä sulkemassa kirjat kuun lopussa. Sini työnsi pyöröoven auki kyynärpäällään, astui jalkakäytävälle, laski laatikon maahan ja jäi hetkeksi seisomaan auringon paistaessa kasvoilleen. 2 päivää häihin, työttömänä, laatikko kädessä. Hän hengitti syvään, otti laatikon ja tilasi taksin. Hän ei kertonut Matille sinä päivänä, eikä seuraavana. Hänellä oli huntu valmiina, juhlapaikka varassuna, kukat vahvistettuina. Hän ei halunnut pilata viimeisiä päiviä ennen häitä tuolla tarinalla. Hän halusi suojella sitä tilaa, mutta kaupunki on pienempi kuin miltä se näyttää. Ja Kaisa, joka oli pysynyt hiljaa vuosia peläten Katria, saapui kotiin sinä iltana, istui sohvallaan tunnin ja otti sitten puhelimensa ja etsi numeron, jonka Sini oli jakanut kuukausia aiemmin tiimilounaalla. Hän soitti Matille ja kertoi kaiken, tapaamisen Pekan kanssa, Katrin roolin, ennen keskustelua valmistellun kansion, sinun pöytäsi viereen jätetyn laatikon. Ja lauseen, jonka Pekka oli sanonut lopuksi, se ei ole mitään henkilökohtaista, mikä oli juuri sellaista, mitä ihmiset sanovat, kun se on täysin henkilökohtaista. Matti kuunteli keskeyttämättä. Kun Kaisa lopetti, Matti kiitti rauhallisesti, sulki puhelimen ja jäi istumaan pitkäksi toviksi tuijottaen asuntonsa ikkunasta alas kaupunkiin. Autoja, valoja, ihmisiä, jotka eivät tienneet mitään siitä, mitä oli juuri tapahtunut. Sitten hän otti puhelimen uudelleen ja soitti asianajajalleen. Häät oli sovittu lauantaille, ja samalla kun Sini valitsi hymyn ja itkun välillä, Matti valmisteli hiljaisuudessa jotain, mitä kukaan siinä toimistossa ei voinut kuvitella. Lauantai saapui aurinkoisena. Kirkko oli tavallinen kaupunginosakirkko, tummat puupenkit ja värikkäät lasimaalaukset, jotka heittivät oransseja ja sinisiä läikkiä lattialle. Se ei ollut sellainen seremonia, joka päätyy lehtiin. Se oli sellainen, jonka ihmiset muistavat loppuelämänsä, ei luksuksen vuoksi,
vaan sen vuoksi, mitä sisällä tapahtui. Kirkko oli täynnä, perhettä molemmin puolin, ystäviä, kollegoita. Katri tuli luonnollisesti uudessa tummansinisessä mekossa, hiukset laitettuina, istuen kolmannessa rivissä asennossa, joka kuului hänen itsensä tuottaman näytelmän katsojalle. Sirpa, äiti ilmestyi viime hetkellä, hiljaa selittelemättä mitään, ja istui taakse tervehtimättä ketään. Sini oli valmistautumishuoneessa kädet hieman täristen, pidelden kimppuaan. Se ei ollut kukkakaupasta. Se oli samanlainen luonnon kukkakimppu kuin se, jonka Matti oli tuonut sinä iltapäivänä. Päivän kakkaroita, niittylaventeliä, se oranssi kukka. Hän oli pyytänyt juuri tätä. Hän halusi kantaa sitä mukanaan. Pappi oli alttarilla, muusikot soittivat hiljaa, vieraat keskustelivat matalalla äänellä siinä hyvässä jännityksessä, joka syntyy kauniin asian odottamisesta. Sulhanen ei ollut saapunut. 10 minuuttia. Supina kävi hieman kovemmaksi. 15 minuuttia. Joku katsoi puhelintaan. Toinen kuiskasi jotain, mitä Sini ei valmistautumishuoneeseen kuullut, mutta tunsi. Kaaso tuli sivuovesta sisään, kasvot liiankin hallitussa ilmeessä, sellaisessa, joka yrittää olla välttämättä huolta, mutta välittää juuri sitä. Hän ei ole tullut vielä, Kaaso sanoi hiljaa. Sini nyökkäsi, hengitti, katsoi kimppuaan, ajatteli kaikkea, mitä oli menettänyt viime päivinä, työpaikan, palkan, rutiinin, joka raskaasta huolimatta oli tuttua. Hän ajatteli äitiään, joka istui kirkon takaosassa kykenemättä katsomaan eteenpäin. Hän ajatteli täriseviä käsiään, jotka eivät lakanneet tärimästä, ei pelosta, vaan painosta haluta niin kovasti, että jokin onnistuisi 20 minuuttia. Ja sitten ääni kuului. Ensin kaukaisena, sitten lähempänä, moottorin ääni, joka poikkesi kaikista kadulle pysäköidyistä autoista. Matala, puhdas, sellainen ääni, joka saa päät kääntymään ilman päätöstä. Kirkon sisällä puhe lakkasi. Joku ikkunan lähellä katsoi ulos ja jähmettyi. Punainen Ferrari pysähtyi kirkon eteen. Ovi aukesi. Matti astui ulos. Mittatilauspuku, tarkka leikkaus, tumma kangas, jota ei ollut ostettu kiireessä. Hiukset oli laitettu kuten aina, ilman liiallista geeliä. Ja ranteessa näkyi nyt, kun kukaan ei katsonut polkupyörää, se sama kello, se, johon kukaan ei ollut kiinnittänyt huomiota sinä päivänä vastaanotossa, se, joka ei sopinut polkupyörään, mutta joka nyt sopi kaikkeen. Hän astui kirkkoon samalla ryhdillä kuin aina. Se ei ollut mikään triumfaalinen sisääntulo, siinä ei ollut ylimielisyyttä tai todistelun makua. Hän oli sama mies kuin mehukojulla, puiston penkillä, voipaperiin käärityn leivonnaisen kanssa, mutta nyt ympäristö avautui, kuin silmät olisivat tottuneet pimeään, ja yhtäkkiä kaikki, mikä oli ollut siellä koko ajan, tuli näkyväksi. Hän käveli alttarille, tervehti pappia lyhyellä kättelyllä, kääntyi sitten käytävälle päin ja antoi merkin jollekulle ovella. Musiikki muuttui. Sini ilmestyi kirkon ovelle huntuineen, kimppuineen ja silmät kyynelissä jo ennen ensimmäistä askelta. Hän näki Matin alttarilla, näki puvun, näki auton ulkona avoimesta ovesta ja näki ennen kaikkea saman hymyn kuin aina. Tyynen hymyn, ilman kiirettä, ilman tarvetta tarkistaa tekemänsä vaikutusta. Sini käveli. Kun hän saapui alttarille, Matti otti häntä kädestä, katsoi silmiin hetken ja pyysi sitten mikrofonin seremoniamestarilta. Koko sali hiljeni. Haluan sanoa jotain ennen kuin jatkamme. Hän aloitti rauhallisella äänellä, joka ei ollut hermostunut, vaan huolellinen jokaisen sanan kanssa. Ei minun vuokseni, vaan hänen. Hän katsoi Siniä. Olet ollut pitkään aikaan ainoa ihminen, joka näki minut miehenä, ei omaisuutena, ei ansioluettelona, ei sinä mitä minulla on tai ei ole. Sinä näit minut. Tauko. Minä omistan rakennusyhtiön. 3 aktiivista kohdetta tässä kaupungissa. Ne projektit, joita tein, olivat teknisiä vierailuja työmaille. Minun oli nähtävä läheltä, mitä rakennetaan. Työtapahtumissa oli siksi, että uskon johtajan, joka menettää kosketuksen suorittavaan portaaseen, menettävän samalla luonteensa, ja se työ puhtaana pidossa. Hän piti pienen tauon ja sali oli niin hiljainen, että ulkoa kuuluva tuuli kuului sisälle. Se oli totta. Viikko puhtaanapitolaitoksen työntekijänä, jota pyysin henkilökohtaisesti ymmärtääkseni kenttätyön olosuhteet, se on osa sosiaalista projektia, jota yritykseni kehittää. En ole koskaan hävennyt sitä työasua. Toinen tauko.
Hän katsoi kerran vain kerran kolmannen rivin suuntaan. Ainoa asia, jota olen elämässäni hävennyt, ovat olleet ihmissuhteet, joissa minut on nähty vain jaloilla kulkevana lompakkona. Hän kääntyi takaisin Siniin. En ole koskaan ollut sitä, mitä he luulivat. Halusin vain nähdä, kuka hän oli. Seurannut hiljaisuus kesti ehkä 3 sekuntia. Se tuntui paljon pidemmältä. Katri oli kalpea. Se ei ollut säikähtäneen kalpeutta, vaan sellaisen, joka laskee kaiken uusiksi, jokaisen kommentin, jokaisen naurun, jokaisen varmuudella otetun valokuvan. Aulan nauru kaikui takaisin hänelle aivan erilaisella soundilla. Sirpa, äiti piti kättään suunsa edessä, silmät kiinni, pää hieman painettuna, ei häpeästä, vaan sellaisesta tunteesta, jota on vaikea kohdata suoraan. Pappi jatkoi seremoniaa, ja häät olivat yksinkertaiset ja kauniit, sellaiset kuin hyvät asiat aina ovat, kun ne ovat aitoja. Sini sanoi tahdon varmalla äänellä. Matti sanoi tahdon hänelle. Kimpun luonnonkukat värähtivät hieman, kun Sini itki. Matti pyyhki kyyneleen peukalollaan hitaasti, kuin tuo ele olisi ollut maailman luonnollisin asia. Ulkona punainen Ferrari pysyi parkissa kirkon edessä koko ajan, ei rikkauden symbolina, vaan vastauksena. Hiljaisimpana ja kova-äänisimpänä vastauksena, joka oli olemassa. Mutta tarina ei päättynyt alttarille, sillä samalla kun pari tanssi ensimmäistä valssiaan, Matin asianajajat olivat jo aloittaneet työnsä. Häitä seurannut viikko oli Sinille hiljainen, mutta hyvin äänekäs niille, jotka olivat lyöneet vetoa häntä vastaan. Matin asianajajat nostivat kanteen Pekan toimistoa vastaan. Se ei ollut meluisa oikeusjuttu, siitä ei tullut julkista skandaalia, se oli tehokkaampaa. Se oli kirurgista. Lanka, joka alkoi vuosia vanhasta arkistoidusta valituksesta, purki koko neuleen, kun siitä vedettiin huolella, järjestelmällisesti maksamattomat ylityöt, jotka oli dokumentoitu toimiston omiin arkistoihin ilman, että he tajusivat säilyttävänsä todisteita itseään vastaan. Työpaikkakiusaaminen, joka oli tallentunut sisäisiin sähköposteihin Pekan allekirjoituksella, ja irtisanominen, joka oli esitetty uudelleen järjestelynä, mutta joka Katrin ja Pekan välisistä viesteistä paljastui selkeäksi ja tunnistettavaksi henkilökohtaiseksi motiiviksi. Katri oli allekirjoittanut irtisanomisen todistajana, ja viestit näyttivät tarkalleen, mitä hän oli sanonut tapaamisessa Pekan kanssa, sana sanalta. Osallisuutta ei voinut kieltää, sitä ei voinut selittää sattumaksi. Pekka soitti omalle asianajajalleen sinä aamuna, kun sai haasteen. Hän oli puhelimessa 2 tuntia. Hän sulki puhelimen kalpeampana kuin vastatessaan. Viikon lopussa hänen asianajajansa olivat jo avanneet tien sovittelulle, sillä sen antaminen mennä julkiseksi oikeudenkäynniksi lakipiireissä, joissa kaikki tuntevat toisensa ja maine on ainoa todellinen pääoma, tulisi kalliimmaksi kuin mikään summa, jota toinen osapuoli voisi pyytää. Sovinto allekirjoitettiin, summa oli huomattava. Pekka maksoi, vaikeni ja vietti seuraavat kuukaudet yrittäen rakentaa uudelleen toimiston mainetta, joka menetti 3 tärkeää asiakasta viikkojen kuluessa siitä, kun tarina alkoi kiertää lakipiireissä. Sillä lakimaailmassa tarinat kulkevat nopeasti ja kauas. Katri irtisanottiin toimistosta osana oikeusprosessin seurauksia. Ilman avokätistä erorahaa, ilman suosituskirjettä, ilman sitä verkostoa, jota hän oli rakentanut niin huolella, paikallisilla lakimarkkinoilla, joissa nimi avaa tai sulkee ovia jo ennen ansioluettelon lukemista, hänen nimensä alkoi avata vääriä ovia. Yksikään haastattelu ei edennyt, yhtäkään suositusta ei tullut. Hän ei lähtenyt dramaattisessa kohtauksessa. Käytävällä ei kuultu viimeistä voimakasta lausetta. Hän vain katosi, ja vähitellen, ilman melua, hän lakkasi merkitsemästä mitään niille, jotka olivat kerran nauraneet hänen kanssaan. Se on todellisin rangaistus. Ei kovaääninen romahdus, vaan hiljaisuus, joka seuraa sen jälkeen. Kaisa sai puhelun 2 viikkoa häiden jälkeen. Se oli Matin rakennusyhtiön lakiosastolta, ja hänelle tarjottiin paikkaa hallinnollisena assistenttina. Parempi palkka, erilainen ympäristö, ilman Katria. Hän suostui samassa puhelussa, ennen kuin toisella puolella oleva henkilö ehti lopettaa lauseensa. Sini käytti osan korvauksista avatakseen kukkakaupan ja sidontastudion, jollaisesta oli aina haaveillut, mutta johon ei ollut koskaan uskonut. Matti ei valinnut tilaa, hän ei sisustanut sitä, hän ei päättänyt nimeä. Hän auttoi rakenteiden kanssa, allekirjoitti vuokrasopimuksen ja vetäytyi sitten,
sillä se yritys oli Sinin, ja hän tiesi sen samalla varmuudella kuin tiesi kaiken muun. Liike sijaitsi kadulla, jolla Sini oli kasvanut, 3 korttelin päässä äidin kodista. Näyteikkunassa oli tuoreita kukkia joka aamu, ja takaosassa oli studio, jossa Sini opetti kukkasidontaa torstaisin pienelle ryhmälle, joka kasvoi hitaasti. Siellä Sirpa, äiti ilmestyi eräänä sateisena iltapäivänä, 6 viikkoa häiden jälkeen. Hän tuli sisään varoittamatta kuin naapurissa asuva ja päätti poiketa. Hän seisoi hetken katsellen kukkia, kuljettaen sormiaan terälehdillä sanomatta mitään. Sini oli tiskin takana. He olivat hetken hiljaa. Hiljaisuudessa oli painoa, mutta ei vihamielisyyttä. Sirpa istui yhdelle pajutuoleista, jotka Sini oli asettanut ikkunan viereen. Hän pyysi kahvia tavalla, joka pyysi enemmän kuin vain kahvia. Sini valmisti sen, toi sen, istui viereen. Sade piiskasi ikkunaa, kukat olivat paikoillaan. Sirpa tuijotti kuppia pitkään ennen kuin puhui. Pelkäsin, että toistaisit sen mitä minä koin, hän sanoi hiljaa, kuin laskien alas jotain painavaa, jota oli kantanut pitkään. Mutta sinä valitsit paremmin kuin minä osasin sinulle opettaa. Sini ei vastannut sanoin, laski kupin pöydälle, kumartui ja halasi äitiään. Sirpalla kesti hetki vastata, hetki ihmiseltä, joka ei ole tottunut tulemaan kohdatuksi lempeydellä silloin, kun odotti vaatimuksia. Sitten hän halasi takaisin molemmin käsin voimakkaasti. Sade jatkui. Kahvi jäähtyi. Kumpikaan ei välittänyt. Kuukausia myöhemmin, tavallisena torstai-aamuna, Sini oli järjestämässä näyteikkunaa, kun hän kuuli tutun polkupyörän renkaiden äänen jalkakäytävältä. Hän katsoi ikkunasta ennen kuin mies astui sisään ja nauroi jo ennen kuin näki kasvot, sillä hän tiesi jo tulevan hymyn. Matti pysäytti pyörän jalkakäytävälle. Saman vanhan pyörän, jota hän ei koskaan heittänyt pois, ei rahan puutteen vuoksi, vaan siksi, ettei siinä ollut mitään vikaa, ja koska hyviä asioita ei tarvitse vaihtaa vain siksi, että parempia ilmestyy. Hän astui kukkakauppaan tutulla askeleellaan. Hän katsoi ympärilleen aidosti tyytyväisenä näkemäänsä ja otti sitten kukan lähimmästä ämpäristä tavallisen valkoisen päivän kakkaran, jollaisia Sini käytti arkipäivän kimpuissa. Hän tarjosi sitä Sinille sillä samalla mehukojun hymyllä, aivan kuin mikään ei olisi muuttunut ja samalla kuin kaikki olisi muuttunut. Sini otti sen vastaan ja laittoi kukan korvansa taakse. Kumpikaan ei tarvinnut sanoja. Tarina alkoi polkupyörästä sunnuntaitorilla ja päättyi kukkaan torstai-aamuna, ja heidän välillään kaikki merkityksellinen oli aina ollut siinä keskellä. Ei oranssissa työasussa, ei punaisessa Ferrarissa, vaan valinnassa nähdä ihminen, kun kaikki muut näkivät vain sen, mitä häneltä puuttui. Lopulta raha ei muuttanut kaikkea. Sen teki se, kuka jäi rinnalle silloin, kun kukaan muu ei uskonut. Me opimme tuomitsemaan ulkokuoren perusteella ja melkein aina erehdymme. On ihmisiä, joilla näyttää olevan ei mitään, kunnes elämä näyttää täsmälleen päinvastoin. Ja on ihmisiä, jotka nauravat ymmärtämättä nauravansa väärälle henkilölle. Lopulta kyse ei ole siitä, kenellä oli eniten, vaan siitä, kuka jäi, kun kukaan muu ei uskonut. Jos pidät tällaisista tarinoista, tykkää ja kerro minulle, onko sinua koskaan aliarvioitu tai oletko itse tuominnut jonkun väärin.